Aina daina. Rusinantti, arvaatkos mitä minä tänään kuulin? Arvaatkos mitä kuulin? Minä kuulin tänään, että kuningas pitää tänään puheen ritoriasioista. Ja tänään on se päivä. Rusinantti, tiedätkö mitä se merkitsee? Eikö se leikkaa lappu? Ensimmäisen pisteen vihje. Toisen pisteen vihje. Ja kolmannen pisteen vihje. Neljännen pisteen vihje. Täältä tuleekin vielä se vihje. Jee! Kuningatar. Eli ei kuningas, vaan kuningas. Jaa, ihmetyttää, että kuka se mahtaa olla? Pakko ottaa tämmöstä mentaalikuttia ja näin. Vielä tällaista kokoisaa marjaa puurokuttia. Joo. Kukaan söittää. Herukka. Ei tässä eri tuttia ihmiskellä. Rusinantti, kuninkaan juttu sille. Matkaa. Lakkaat alamaiset! Minulla on teille valtavan kokoisia uutisia! Kohta kuulette. Nimittäin kuningas alkaa tulla vanhaksi ja nimittäin kuin myöskin ketä tahansa ei lyödä litali. No ei todellakaan. Ketä tahansa. Kuningastakin väsyttää! Siinäkö ne hyvät uutiset oli? Elinomainen vilkka! Juomia hetkejä. Ei! Minä sanoin ei! Minä en halua! Joko se loppui? Joo siis, mihinkä minä jäinkään? Eikä tuttilitaikin pitää huolta prinsessa Esmeraldasta. Alvasi! Siis! Minun pitää enää etsimään litaliaa koko valtakunnassa. Täältä ei tarpeeksi ulhea löydy. No löytyy! Entäs minä? Tuttilitali, sinua mä juuri tarvitsen. Sinua mä juuri tarvitsenkin. Niinkö? Kyllä, niin suahan ne hevoset tottele. Ketkä? Rusinantte. Olen palveluksessani teidän armonne. Siis. Litali etsii oikeaa litalia. Prinsessa saa, mikä tää tarina nyt olikaan, sanotaan, prinsessa saa palkkioksi prinsessa ja puoli valtakuntaa! Nyt hetikö? Heti! Yes. No niin. Mennään. No niin. Ei löydetty yhtään halukasta. Paikat kielsimme. Mutta paitsi yksi. Saduissa prinsessan saan. Me taistelun voittaa ja palkitaan.
sellaista ei minusta saa. Mua aina niin tutittaa. En tiedä, mikä siinä on niin makoisa. Ja joku siinä vaan. Ja näin tilanteita, näin helpataan ja ratkaistaan. Hei! No hei hei. Hei. Armollinen prinsessa. Sinäkö toi tänne etsimään litani ympäri pitäjää? Joo. Kun minä en halua kenellekään hitsin litalin! Ei hätää. Kun ketään ei löytynyt. Ei ketään! Ei. No senkö pitäisi ilahduttaa, kun se johtuu minusta! Ei se johdu. Ei se johdu. Minun takia tänne ei kukaan halua! Mitä jos vaikka olisiko tai toivoisi tai tää voisi tai toivoisi olisiko minusta jotakin apua? Prinsessa Esmeralda, missä sinä oot? Isä etsi opalattava. Hyvä jätä. Tuttilitaali. Hyvä, armollinen prinsessa.